Niin, täällä ollaan. Se on matella täällä taas. Mennään. Otetaan vähän iisimmin tästä eteenpäin. On mennyt aika lujaa. Aika lujaa on mennyt. No niin, joo. Mennään vaan lujempaa. Ei siinä. Come on, kiskominen vetää sua vaan syvemmälle. Vedän tän nyt selvänä, etkä sä voi mitään tälle. Tää on nyt mun päätös ja pääni aion pitää. Jos vedät ittees ränni, en voi sille mitään. Sä pelaat tän digaa, jos vedät ittees ränni. En mä enää ees nokita, pajauta tai juo känniin. Otin jo ne isommat töverit, mitä oli mahdollista. Mä haluan sanoa teille muutaman sanan tähän loppuun kovista huumeista. Mä oon tällä hetkellä niittenkin aiheuttamien seurausten ja niiden vaikutuksesta ja niiden takia taas kerran slangikielellä katkolla. Ja mä pyydän, että älkää mulle mielellään kellekään muullekaan tiilatko, myykö, väitä, että niihin liittyvää velkaa on tai muutakaan vastaavaa. Te ette tiedä, mitä te teette. Lopettakaa. Siitä ei seuraa mitään hyvää. Maailma on raaka. Se ei ole leikkiä. Ja mä oon ollut onnekas, että mä oon selvinnyt lukuisten osastojaksojen psykoosien jälkeen tähän. Ja mulla menee hyvällä tavalla lujaa. Ja mä oon artisti. Ja mä voin menestyä. Säkin voit, mutta tää jävä tai mun ystävät ei kuulu siihen peliin. Suomessa muutenkin panostetaan paljon mielenterveyteen. Mä näkisin huumeet suurimpana syynä mielenterveysongelmiin. Enkä sittenkään niinkään itsessään valtiota tai yhteiskuntaa. Heidän tehtävä on auttaa meitä ja meitä olla kunnolla. Kuunnelkaahan musiikkia ja rakastakaa. Ei mulla muuta. Mä aloin tekemään tällaista videopäiväkirjajuttua kanssa, koska tässä lifeissa on alkanut tapahtua tosi makeita, saakelin outoja juttuja, mitä ei niinku tääkään selitä oikein. Siis semmosia vitu outoja. Kaikkeen. Ja aivan vitu ihme tyyppejä, niin kuin mä oon itekin, niin hyppii vaan täällä päällä. Tällä hetkellä mä oon yksin kämpillä, mutta mä oon lähdössä just lomalle. Tuli ihan kivat rahat näistä biiseistä. Mä lähden näyttämään, miltä se loma mulle maistuu. Ja ennen sitä mä totta kai kastelen mun kukat lähtiessä. Puutarhan hoito, se on saakelin tärkeetä. Sitä vaan pitää tehdä. Joku filosofi tai tällainen sanoi joskus, että mikään ei ole niin tärkeää kuin puutarhan hoito, eikä sekään kovin tärkeää ja jotain siihen suuntaan. Mä muistan ton jutun kanssa. Ja kerron siitä teille. Ajatelkaa sitä oikeasti, kuin tärkeet se on. Kastella kukkia ja itteensä rakastaa siinä samalla. Ja näin sitten luonto vastaa sulle siitä. Kun sä hoidat luontoa, niin luonto hoitaa sua. Ja mikä on symbioosi ja tälleen näin. Että ollaanhan mennyt symbioosissa kumminkin niin kuin, totta kai alkuperäisen voiman eli luonnon kanssa. Tollainen. Mä kasvatan ruusuja ja tää, keksitään tällekin joku nimi jossain vaiheessa, kuka tää voisi olla. Niin tehdään vähän semmoista elämätarinaa tässä niinku samalla sinne. Tarinaa elämästä. Häh, juu. No niin, ja lähtiessä lomalle, niin laitetaan vielä tännekin vähän vettä. Nui, tää kasvi on muratti nimeltään. Se on ollut meitsillä aika kauan. Ja tää hylly, mikä tässä on, niin tossa lukee räpätään, ja metsin räpit on aina täällä, ne on tuolla noin.
Siinä on aikamoinen pikka räppi ja mä joskus sanotin monta viikkoa yhtä storia, mikä vaan pysyi mun päässä unissa, valveissa, kaikissa mahdollisissa saakeli tajunnan tiloissa. Mä vaan kävin läpi semmoista ihan valtavan kokoista juttua. Ja nyt mä niinku hiffasin, ne on paperilla, mutta uskallanko koskaan tehdä niitä, niin en tiedä. Nyt mä lähden lomalle funtsiin sitäkin. Kasvi on kasteltu nyt, että lähdetään sit vaan nautiskelemaan. Pakko näyttää, oli vähän tylsää tuossa aamulla, mä vähän piirtelin. Tällaisia syntyi paperin, kun aloin piirtämään. Ja sitten toinen, mikä mulla kans toi oma tupakointi mua ärsytti ihan helkkaristi, että miksi piti ikinä opetella sekään tapaan, niin sit syntyi tämmönen. Ja sittenkin vielä toi, että sitten kun ne loppuu, niin sitä menee vaikka tuhkakupista hakemaan tumppeja, kun sitä on niin pakko saada. Se on niin helkkarin syvällä toikin niinku varmaan päässä, että niin pitää jotain tehdä tällekin. Älkää helkkari tehkö tollaista itsellenne, kun mullakin menee näin vaikeaksi. No sitten on kaikkea viestiä. Siinä on mulla valmiina ranneke ja rahat ja passi. Mä lähden ihan just sinne, kohta näette minne. Ja sitten löytyy näitä. Ja kasvit on kasteltu ja räpit on hyllyssä. Ja homma niin kuin skulaa. Tosta mä johdan tästä näin. Tätä lähes koko elämää. Sitten tälleen. Ja vähän pitää kirjeitä laittaa. Mä selitän vähän tätäkin hommaa. Se meni silloin joskus niin semmoiseksi koko homma. Niin pitää näille vieläkin sanoa. Mä vaan aina tavallaan vasikoin näille joitain, jotka mua ärsyttää. Mutta se on semmoista. Yeah. Ja hei muuten kaverit, kyllä me vielä nähdään, mutta mulla on täällä toistaiseksi myös kuntoutus kesken, niin ette vielä sen takia saa tulla. Mutta myöhemmin nähdään kyllä teitäkin. Se on moro! Mä aloin tässä katsoa, mitä mä laitan päälle. Mä lähden vähän pidemmälle artistilomalle. Tää on siltä ajalta, kun mä opiskelin eräoppaaksi joskus Toivolassa. Metsästystakki, se jää tänne, jää tähän. Sitten mä ajattelin, että pitäisikö melkein ottaa tämä nahkatakki. Tämä on ihan komea, kun periaatteessa tässä on vähän semmoinen henki, mistä mä tykkään. Semmoinen vähän kasarihenki, semmoinen metsä rakastaa just sellaista. Niin mä laitan ehkä tämän päälle ja sitten lähdetään. Eiks vaan? Juu. Näissä se on koko se matka, mutta kun uskaltaisi vain julkaista ja jokainen niistä maksaa mulle, mutta niinpä niin kun hypättäisiin ja sitten alettaisiin keulimaan, kun ne saadaan vielä tarpeeksi korkealle. Play, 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 click, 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 matella, matella, matella. Sitä vaan, kun Google ja YouTube hokee sinne koko ajan, niin siitähän se nousee. Mutta tämä koko matka, tämä on jo sillain valmis, mutta enhän mä tätä malta lopettaa tietenkään. Niin, että näitä tulee sitten lisää vielä sittenkin. Jep. No niin, täällä ollaan. Se on matella täällä taas. Mennään. Otetaan vähän iisimmin tästä eteenpäin. On mennyt aika lujaa. Aika lujaa on mennyt. No niin, joo. Mennään vaan lujempaa. Ei siinä. Common kiskominen vetää sua vaan syvemmälle, vedän tän nyt selvänä, etkä sä voi mitään tälle. Tää on nyt mun päätös ja pääni aion pitää. Jos vedät ittees ränni, en voi sille mitään. Sä pelaat tän diga, jos vedät ittees ränni. En mä enää ees mokita, pajauta tai juo känni. Otin jo ne isommat töverit, mitä oli mahdollista. Joo, mut puolensa saa kyllä tässä pelissä pitää, kun se on just tää niinku meidän oma tahto ja mieli ja puolesta päättäminen ja sen kieltäminen itse täällä ja tälleen, niin helvetin tärkeää. Sitä saa tehdä melkein koko ajan, koska on hirveä määrä ihmisiä, jotka haluaa auttaa, mutta ei niin kuin oikealla tavalla, vaan siis ne pitää kuunnella myös niin kuin sen niin kuin tahtoa ja mieltä, kenen asioita käsitellään. Ja sen ylittäminen on rikos, eikä ole sellaista lakia. Niillä ei ole sellaista oikeutta, että ne sais niinku sitä vastentahtoista käyttää. Ja tiedätkö, tässäkin se ei ole mikään ihme, että sitä pelkää tai siitä puhuu, koska jos niin on tehty, kuten meille joillekin on, niin se pysyy mielessä lopun elämää. Ja mulla ainakin ihan jo se niinku aiheuttaa sen, että
tässä kaksisuuntaisessakin pitää saada vahvaa lääkettä ja niin kuin silleen, koska siitä jo tulee sellainen helvetin paha niin kuin. Meinaa flipata jo tuohon oikeasti. Ja tämä meilaaminen. Metsi ihan oikeasti meilailen tosi tosi paljon ja vaikka kellen näistä ja teen sitä. Eikä se ole mania, vaikka mä lähettäisin 1 000 000 viestiä päivässä. Jos mulla on asiaa, niin mulla on. Tai tällainen. No, jatkellaanhan duuneissa, vaan säkin oot töissä, kun sä katot mun YouTubea, etkä ookin. No jollekin oot. Niin Metsikin. Mä rakastan sua. Sitten. Tässä on nämä mun nopeat kengät. Ei jaksa olla liian nopea ja muutenkin tämmöiset speedihommat, niin jätetään ne tauolle. Alkaa vaan flippaamaan ja grippaamaan enemmän. Laitetaan nopeat jutut paussille ja hidastetaan pikkusen, niin eiköhän se sitten vähän helpota, niin eikä tossa koo pollasit sullakaan, eiks vaan. Sitten ihan peruselämää ja arkea. Mä oon pyytänyt itselleni vähän maadotusta ja silleen miepä sen pyykkiä ja nautiskelen tästäkin. Mulla on kaksisuuntainen ja ne jutut on joskus aikamoiseen. Ja mä myös muistan maadottua ja elää ihan peruselämää. Nytkin mä pesen pyykkiä ja valmiiksi huomenna on lomalle lähtö, niin vähän näitäkin tässä pesee, että ollaan puhtaissa vaatteissa ja muistetaan tuollaiset perusjutut sillä lailla. Ihan vink vink niin kuin muillekin, joilla vähän viiraa ja menee korkealle, niin kandee pestä pyykit ja elää ihan tavallista normilifea, niin kuin ihmiset tekee, eiks vaan? Juu. Ja naks vaan tosta noin, niin rupee kuivuu vaatteet meitsille.